Yleisradio TV-ohjelma 2, Töölön kisahalli, Helsinki. Viihtyisää myöhäisiltaa kaikille urheiluystäville. Tervetuloa mukaan todelliseen koripallotunnelmaan tänne Helsingin kisahalliin, jossa Suomen mestaruus tänään sitten vihdoin ja viimein varmasti ratkeaa. 4 ottelua on takana. Kaikki 4 ovat päättyneet vierasvoittoon ja näin pisteet Panttereitten ja Topon välillä ovat tällä hetkellä 2-2. 3. voitto ratkaisee Suomen mestaruuden ja tänään tuo peli sitten selviää. Kotijoukkueena on tänään Pantterit, vierasjoukkueena Torppa. Ottelun tuomitsevat, kuten kuvaruutu teille kertoi, Martti Huhtamäki ja Timo Haukulahti. Panttereiden valmentaja Seppo Sonkeri ja Torpan valmentaja Jukka Suhonen ovat eilisen päivän ja tämänkin päivän saaneet rauhassa miettiä uusia kuvioita vastustajansa pään menoksi, mutta vieläkö yleensä 4 kovan kamppailun jälkeen valmentaja voi uusia kuvioita löytää? Niin, molemmat joukkueet ovat pelanneet otteluissa miesvartiointia pääasiassa, mutta viimeistä edellisen ottelun Torpan pojat käänsi yllättävällä paikkavartioinnilla edukseen ja saman teki Pantterit viime ottelussa Torpan potille. Tuntuu siltä, että se joukkue, joka vielä löytää takataskusta uusia aseita, vie tämän ottelun ja samalla mestaruuden nimiinsä. Torpan pojat ei mielestäni ole vielä vetänyt kentälle parasta ja tehokkainta viisikkoaan, eikä se vieläkään marssi aloitukseen. Sieltä on poissa Kalevi Sarkalahti, joka viime ottelussa oli todella mahtavassa vireessä. Pantterit aloittaa ottelun normaalilla viisikollaan. Näin on Martti Huhtamäki hetken kuluttua valmis aloittamaan pelin ylösheitolla. Huff Chitting siinä vastakkain. Ja ensimmäisellä pelijaksolla raitapaitainen Pantterit hyökkää kuvaruudussa oikealta vasemmalle. Chitting, Saraheimo, Innolahti, näin peli siinä pyörii. Penttilältä pallo karkaa, mutta Pantterit pystyy sen pitämään. Sisäänheitto tulee kuitenkin Panttereille pallon mentyä Klingasta ulos. Torpan pojat aloitti tuttuun tapaan erittäin aggressiivisella miesvartioinnilla. Nyt Veli-Pekka Sirola on ottanut Andre McCarterin ja Anssi Rauramo vartioi Panttereiden vaarallista heittäjää Reijo Penttilää. Näin on sitten Torpan vuoro yrittää pistettilin avausta tässä kamppailussa. Ja se onnistuu. Näin vierasjoukkue menee heti kättelyssä 2 pisteen johtoon. Veli-Pekka Sirola siinä korin tekijänä. Ja ensimmäinen virhe tulee Torpan poikien Leon Huffille. Nyt kun Kalevi Sarkalahti ei ole kentällä, on Huff saanut pidettäväkseen Panttereiden tehokkaan sentterin Antti Chittingin, joka siinäkin nostaa palloa koriin, mutta ei onnistu. Siinä tuo Antin hook-heitto ei tällä kertaa onnistunut ja voi siinä Torppa hieman toheloi tuossa tilanteessa. Pantterit saa mahdollisuuden uuteen pitkään hyökkäykseen. Kaarteen heittää heti ja se on kyllä mielestäni virhe tuossa tilanteessa. Sitten Torpan nopea Rauramo Huff. Ja siellä on 0-4 ovat numerot taululla. Torpan pojat siirtynyt vahvana esityksen jälkeen 1,5 minuutin pelin jälkeen selvään johtoon. Panttereiden paras ase on ehdottomasti vastustajan virheistä nopea rokottaminen toiseen päähän, mikä äskenkin onnistui. Pantterit ovat nyt selvästi jäässä jälleen. Tuo Torpan nopea, eikä Huff tuolla korin alla erehdy. 6-0 Torpan johto. Runsaat tasan 2 minuuttia nyt käyty ottelun ensimmäistä pelijaksoa. Penttilä antaa hyvin Chittingille.
mutta jälleen Sitting heittää ohi ja sitä paitsi siinä tulee myös hyökkääjän virhe. Näin Torpan sisäänheitto. Torpan Sirolalta ehkä hieman hätäinen yritys ja sitten Saraheimo toisessa päässä, mutta hänkin ajaa ohi ja näin tulee jälleen Torpan nopea hap. 0-8. Kyllä Seppo Sonkerilla on nyt tuliset paikat. Hänen on pikkuhiljaa mietittävä taktiikan vaihdosta taikka vaihdettava miestä taikka vähintäänkin otettava aikalisä. Ja hetken kuluttua 3 minuuttia pelattu ja niin on Seppo Sonkeri pakotettu ottamaan aikalisä. Etukäteen arvioiden asiantuntijat olivat vahvasti kallistuneet Panttereiden puolelle ennen tätä viimeistä ottelua. Tämä perustui siihen olettamukseen, että Panterit huomattavasti kooltaan isompana joukkueena pystyy voittamaan levypallot. Topon ase pitkiä Panttereita vastaan on nopeus ja kova puolustus ja prässipeli. Ottelun alku on osoittanut sen, että Torppa on pystynyt pitämään omasta taktiikastaan paremmin kiinni. Torppa on nimenomaan panostanut mielestäni nopeaan tässä ottelun alkuhetkillä ja siinä sitten Panttereiden pistetilin avaus. McCarter nousi mainiosti tuonne korin alle eikä erehtynyt. Näin numerot 2-10. Rauramo vasemmassa laidassa, sitten Sirola, kaukaa ei onnistu. Levypallon ottaa siinä Saraheimo ja rauhoittaa sitten tuotuaan pallon hyökkäysalueelle McCarterille. Linnell, joka pelaa jalka vaivaisena. Ja siinä saa Anssi Rauramo Torpan pojista ensimmäisen virheensä. Toisaalta tämä alku ei ottelun lopputuloksen kannalta välttämättä vielä merkitse mitään, sillä on muistettava, että molemmat joukkueet ovat pelanneet 25 päivän aikana peräti 12 ottelua. Panttereiden Penttilä on myös pikkuhiljaa löytämässä heittonsa tarkkuuden. Hänen ensimmäinen korinsa tässä kamppailussa ja näin numerot 40. Osmo Rekonen vei sitten Torpan pojat jälleen 8 pisteen johtoon. Saraheimolla pieniä vaikeuksia, saa pallon McCarterille ja sitten löytyy Lignell, joka ajaa 3 sekunnin alueelle eikä erehdy. Samassa tilanteessa Risto Lignell ajaa Leon Huffin päälle ja saa hyökkäjän virheen. Aikaisemmat ottelut painavat varmasti päälle ja loppujen lopuksi ottelun voitto ratkaistaan osittain myös fyysisen kunnon puolella. Siinä muuten Sirolalta Torpalta mainio levypallonotto ja sen jälkeen mahtavasti hän vei pallon hyökkäysalueen toiselle puolelle, mutta voi siellä tulee sitten Huffille toinen virhe. Torpan Huff ja nuo virheet ovat kyllä Torpan kannalta huolestuttavia, mikäli ne tulevat heidän pisimmälle tai pitkälle vahvistukselleen. McCarter Pantterit. Sitting ja nyt tuo hook-heitto käy jo renkaassa, mutta tulee ylös ja niin tulee Sirola Torppa.
Klinga. Mutta ei kulje heitto. Chitting ottaa levypallon nopeasti ja MacArthur sitten vauhdissa. Joutuu kuitenkin hieman hidastelemaan. Yllättävän paljon pelaajat heittävät ohitse vapaista tilanteista. Ilmeistä hermostumista on nähtävissä kentällä. Runsaat 5 minuuttia käyty ensimmäistä pelijaksoa. Ja tilanne tällä hetkellä 8-12. Panttereiden numerot ensin sanottuna. Ja siinä Linnulahti nappasi mainiosti syötön. MacArthur ajaa ja kaventaa eron 2 pisteeseen. Jos tuossa 3 minuutin kohdalla oli Seppo Sonkerilla ehkä hieman vaikeuksia Panttereiden valmentajana miettiä, mitä nyt tehdään, niin tällä hetkellä varmasti sitten Topon Jukka Suhonen käy jo hieman kuumana. Eroa enää 2 pistettä. Kentälle on vaihtoa odottamassa Torpan poikien tykki Kalevi Sarkalahti. Siellä Leon Hafju näyttää Suhoselle aikalisää. Tällä kaudellahan juuri Haf on vastannut Torpan poikien valmennuksesta runkosarjassa. 3-1 vastaan Torpan hyökkäys. Klinga etsii mainiosti Sirolan, joka ei erehdy. Siinä jälleen kerran näyte Torpan nopeasta. Se puree silloin, kun joukkue tuolla puolustuspäässä saa pallon. Ja jos sille tarjotaan pienikin mahdollisuus nopeaan, se kyllä useimmiten käyttää sen hyväkseen, kuten hetki sitten. Siinä Antti Chitting käytti loistavasti hyväkseen Hafin virhetiliä. Tylysti kiersi laidan kautta miehen ja nosti pallon koriin. Rekonen seuraa hyvin omaa heittoaan. Saa pallon edelleen joukkueelleen ja sitten Klinga toisella puolella kenttää ja hän onnistuu. Näin ero edelleen 4 pisteessä 12-16. Hyvin Pantterit on noussut tuosta Torpan murskaavasta alusta. Risto Lignell. Ja siellä Antti Chitting ottaa levyyrin Hafin nenän edestä ja punnertaa koriin. Siinä Haf ei nytkään uskaltanut tehdä mitään 2 virheen rasittamaan. Juuri tässä tilanteessa Sarkalahdella on käyttöä kentällä, koska hän pystyy pitämään Chittingin poissa levypalloon. Torpan Anssi Rauramo 128 maaottelun kokemuksella näytti siinä, kuinka kori tehdään tuolla 3 sekunnin alueella. Ja Penttilä toisessa päässä tekee täysin saman. Hämää Klingan, kiertää tämän ja pallo koriin. Eroa 2 pistettä 16-18. Rauramo, Rekonen. Juuri nyt Pantterit on siirtynyt paikkapuolustukseen ja tämä on kyllä heidän paras aseensa. Kentällä olevan viisikon keskipituus on peräti 198 senttimetriä. Heittotilaa lyhyempien topolaisten on vaikea löytää pitkien Panttereiden keskeltä. Hieman vajaat 8 minuuttia käyty ensimmäistä jaksoa ja niin on sitten Torpan aika lisää 16-18 tilanteessa. Ja todettakoon nyt vielä kerran se, että Pantterit on kotijoukkue, joten sen numerot on mainittu ensin. Aika sitten Jyse Grippo. Penttilä ajattaa Linnalainen kanssa MacArthurille. Come on now! Kovat tsemppi vaatii nopeasti ylös jatkuvasti. Täytyy olla puolustus varmistus. Ja siinä näitte tuon Torpan poikien tilaston, joka kertoi joukkueen pelaajien 4 aikaisemmassa loppuottelussa tekemät pisteet ja myös pelaajien ottamat levypallot. Todettakoon tässä se, että Torpan pojat on aikaisemmissa 4 loppuottelussa ottanut levypalloja kaikkiaan 134, Pantterit 154, eli Pantterit on voittanut selvästi levypallotilaston, mutta se lienee aika luonnollista, koska Panttereiden pituusylivoima on aivan selvä. Kyllä Pantterit tietää
asian varsin hyvin ja pyrkivät sulkemaan lyhyemmät topolaiset pois hyökkäyslevypalloista ja tälle he ovat hallinneet näitä otteluita. Ja nyt Torppa sitten suoritti vaihdon. Sirola, ei vaan Klinga meni pois ja Sarkalahti tuli kentälle. Rekonen antaa ja sitten Sirola kaukaa ja mainiosti seuraa Haff-tilannetta ja upottaa 2 pistettä. Ja näin on Sarkalahti saanut pidettäväkseen Antti Zittingin, joka juhli jokun aika sitten Haffin vartioinnissa. Tämä lienee Torpan Suhosen selvä taktiikkaveto. Haffilla on jo 2 virhettä rasitteenaan, ei oteta puolustuspäässä enää ja nyt Haffin heittopeli kulkee mainiosti. Hän jollain tavalla kuin vapautui päästyään eroon tuosta Zittingin pitämisestä. Hyökkäyspäässä hän on ollut nyt tehokas. Ai kuinka kauniisti siinä etsittiin Linnolahti vapaana tuolla 3 sekunnin alueella. Ja niin tilanne jälleen 2 pisteen erossa. Torpalla 22-20 johtaa. Antti Zitting pitkänä pelaajana pystyy jakamaan erinomaisesti palloja sekä korin alle että laitahyökkäjille ja rakentaa näin omalta osaltaan Panttereiden peliä. Mutta kyllä on tuo Leon Haffin käsi tällä hetkellä tarkka. Siinä 3. perättäinen kori. Hän on tehnyt tässä ottelussa jo 12 pistettä. Torpan pojat on todellakin melkoisesti hänen varassaan. Sirolahan tuossa alkuvaiheessa heitti 6 pistettä. Panttereista toistaiseksi parhaat pistemiehet ovat Penttilä ja MacArthur, kumpikin tehneet 6 pistettä. Näin Veli-Pekka Sirola prässää Carteria koko kenttää. He eivät anna Carterin rakentaa rauhassa Panttereiden peliä. Risto heittää ohi, siis Lingnell, Rauramo ottaa levypallon ja sitten hieman rauhoitetaan. Rekonen, Haff, Sirola, Sarkalahti on tuossa omalla paikallaan, mutta ei pyri vielä heittämään. Sitten Sirola kiertää ja siellä joutuu Penttilä rikkomaan. Aivan oikein siinä Sirola niin sanotusti iski puolustuksen saumaan, eli 2 puolustajan väliin, ja pyrki sieltä hakemaan syöttötilaa muille. Ja 4. kerran peräkkäin Haff upottaa pallon koriin. 20-26 numerot taululla, kun tasan puolet ensimmäisestä pelijaksosta on käyty. On sanottava, että Leon Haffin hyppyheitto on kyllä niitä kauneimpia, mitä Suomen kentällä on nähty. Se on tasapainoinen ja siinä ranne pelaa todella loistavasti. Penttilä Zitting kaksikon varassa siinä Panttereiden peli ja siinä kyllä mielestäni Penttilä ajaa selvästi päälle, Rekosen päälle. Näin käy, Huhtamäki viheltää ja Penttilä saa siitä hyökkääjän virheen. Pantterit on tällä hetkellä hakemassa vaihtoa. Sara Heimo tuolla jo hermostuneena kävelee, mutta vielä siihen ei tietenkään ole mahdollisuutta. Peli on käynnissä ja mainio sisään ajo Sirolalta ja siellä tulee sitten Antti Zittingille virhe. Se on Zittingin toinen virhe tässä kamppailussa ja saman tien Seppo Sonkeri, Pantterit ottaa aikalisän. Man defense. Sitten Rauramo, silloin Rekonen tulee. Sitten otetaan ketä muuta takamirin, siellä on Ilmaisemmiksi ja Sirola. Mutta nyt täytyy ottaa vähän tarkempaa. Anteeksi, Sirola on Nyt Torpan pojat on oppinut murtamaan Panttereiden paikan. He ajavat paikan sisälle ja pyrkivät sieltä syöttämään ulos, jolloin paikka joutuu supistumaan. Ja näin kaukaa saavat torppalaiset enemmän heitotilaa. Edellisessäkin tilanteessa Veli-Pekka Sirola syötti pallon laitaan ja leikkasi korille ja aiheutti näin Zittingille virheen. Ehkäpä Panttereiden olisi pidettävä paikkaansa hivenen enemmän sumpussa, eli toisin sanoen lähempänä koria.
Toisaalta ehkä juuri hetki sitten Panterit eivät uskaltaneet sitä tehdä, koska Haffin kaukoheitto puri niin hyvin. Ja onhan siellä sitten vielä Sarkalahti, johon ehkä hieman varauduttiin myös. Kyllä, aivan näin. Kyllähän koripalloilussa kun paikan saa rikki heittämällä tarkasti kaukaa ja varsinkin kun kentän joka puolelta löytyy tarkkoja kaukaheittajia. Yhden maaottelun Veli-Pekka Sirola vei molemmat vapaaheittonsa tuonne sukan pohjalle. Penttilä toisessa päässä kaventaa 2 pisteellä ja näin ero jälleen 6 pistettä 22-28 Rekonen Torppa. Ja näin Panterit on siirtynyt jälleen miesvartiointiin. Siinä Rekoselta hyvin harkitsematon heitto ja Pantereiden nopea vastaisku. Saraheimo Penttilä ja Penttilä jälleen tuolla vasemmassa kulmassa tekemässä tuhojaan 24-28. Torpan poikien vika näissä otteluissa on ollut se, että he ovat lähteneet heittoihin vähän liian harkitsemattomasti. Siinä Sirola jälleen ajaa mainiosti tuonne 3 sekunnin alueen sisään aivan keskelle. Panterit voimattomia 24-30. Rekonen ajaa siinä Penttilään kiinni ja saa näin virheen. Ja saman tien sitten Torppa vaihtaa. Rekonen, äskeinen rikkoja pois ja sisään 6. Kari-Pekka Klinga. Klinga, Sirola, nuo Torpan nopeat, räjähtävän nopeat takamiehet jälleen kentällä. Ja onko siellä nyt Torpan paras kokoonpano? Niin, kyllä minun mielestäni nyt kentällä on Torpan poikien paras viisikko. Mitä paras, minkä he tästä joukkueesta irti saavat. Sen pitäisi pystyä prässäämään tehokkaasti ja se on todella nopea ketju. Tämä on juuri se viisikko, jota jo tulomatkalla tänne Helsinkiin, josta hieman keskustelimme, miksei sitä ole vielä käytetty. Siinä Saraheimon jalasta pallo ulos ja niin Torpan sisäänheitto, mutta tuota koria ei hyväksytä. Heitto tapahtui väärästä paikasta. Ja näin Timo Haukilahti tuomarina näyttää kylmän rauhallisesti uuden heiton Torpalle. Sirola, jota Saraheimo piti sitten, Klinga, jonka edessä on Penttilä. Rauramo. Haff. Rauramo nousee heittoon, mutta ei onnistu. Penttilä ottaa levypallon ja näin tulee sitten Andrew MacArthur, kentän ehdottomasti näkyvin ja näyttävimpiin suorituksiin pystyvä pelaaja. Jälleen MacArthur. Ei pääse heittämään. Raimo Jatschitting ottaa levypallon, syöttää siinä ovelasti Linnolahdelle, mutta syöttää suoraan Topolaisen käsiin. Näin Klinga, mutta hänenkin heittonsa epäonnistuu. Jälleen Pantereiden hyökkäysvuoro Saraheimo. Ja hän sitten onnistuu saamaan pallon koriin. Ero jälleen 4 pistettä 26-30. Runsaat 7 minuuttia ensimmäistä jaksoa jäljellä. Tässä tilanteessa Klingan heitto upposi ja tuomari katsoi, että Penttilä rikkoi heiton jälkeen Klingaa, jolloin seurasi päätyraja heitto. Siinä Penttilä kyllä kalasti Anssi Rauramolle virheen. Anssi tuossa huusi, että ei voi olla totta. Näin kuitenkin oli. Penttilä oli selvästi poljettamassa. Rauramo tuli tielle. Syntyi vartalokontakti ja siitä Anssille virhe. Panterit pyörittää, MacArthur joutuu ratkaisuyritykseen kaukaa. Haff pelastaa pallon Torpalle ja jälleen 3-1 vastaan nopea jäsen. Sirola yrittää ratkaista, ei onnistu, mutta Klinga, pieni pippurinen Klinga siellä sitten nostaa väen väkisin pallon koriin ja virheen saajana tuossa tilanteessa on kuka? Virheen saaja on Chitting.
Ja tämä oli Antti Zittingin 3. virhe. Ja niin sanottu 3 pisteen hyökkäys, eli kun heittotilanteessa rikottiin, tuli vielä yksi vapaa heitto. Klinga ei siinä kuitenkaan onnistunut. Taululla numerot 26-34, eli Torpalla 8 pisteen johto. Mutta tuntuu, että Seppo Sonkeri on pakko tilanteen edessä. Zitting on otettava kentältä vähäksi aikaa pois. Perin hermostuneita ovat kummankin joukkueen otteet kentällä. Penttilä pääsi yhden yrittämään, ei onnistu vieläkään. Niin, olin sanomassa, että maltti ja rauhoittaja puuttuu nyt kummaltakin kentältä. Nyt Anssi Rauramo tajuaa tilanteen ja ei, kyllä hänkin lähtee väkisin heittämään, mutta heittää koriin. Torpalla 10 pisteen johto ja nimenomaan Panttereilla on ollut melkoista hermostumista tässä viimeisten 2-3 minuutin aikana. Heittoja on yritetty aivan liian nopeasti. Mielestäni siinä Penttilä jälleen yrittää, ei kulje. Nyt pitäisi ehkä jopa vaihtaa heittäjää Panttereiden. Penttilä on 3 tuossa epäonnistunut heittoyrityksessään ja olisi ehkä paikallaan antaa jollekin toiselle pelaajalle heittovuoro. Hafsaa siinä virheen ja niin, Seppo Sonkeri otti kentältä pois Petri Linnonlahden ja tilalle tuli Risto Lignell. Se on helpon näköistä, kun osataan. Rauramo hyvin rauhallisesti siirsi siinä pallon Sirolalle. Tämä pussitti ja nyt eroa on jo 12 pistettä. Zitting on tuolla 3 sekunnin alueen sisällä, mutta ei saa palloa koriin, ei sitten millään. Mutta sieltä saadaan kyllä Anssi Rauramolle virhe ja näin Panttereitten sisäänheitto. Ja tuo on Anssille jo 3. virhe. Ero on nyt 10 pistettä. MacArthur kavensi 2 pisteellä. Rauramo ajaa. Siinä selvästi nyt yritettiin kalastaa virhettä Panttereille, mutta eipä tuosta tullut mitään. Ja toisessa päässä kenttää voi todella surkea heittoyritys. Kyllä minusta Seppo Sonkerilla olisi nyt aikalisän paikka. Torpan pojat on juuri tällaisessa pelissä parhaimmillaan. Nyt Torpan pojat saa määrätä ottelun tahdin. Sen kuinka ottelua pelataan. Nyt tämä pitäisi katkaista. Ero jälleen 10 pistettä ja nyt Torppa viisaasti valitsee hyvin rauhallisen hyökkäysvaihtoehdon. Hafs ja Risto Lignell saa siellä virheen Sarkalahtea vastaan käyttämistään otteista. Ristolle toinen virhe. Ja sitten tulee vaihtoja. Nyt taitaa olla niin, että Pantterit on käyttänyt 2 aikalisää. Kyllä. Ja tämän takia vaihdot ovat Sonkerin ainoa mahdollisuus tuoda muutosta pelirytmiin. Kentälle tuli Panttereitten 11 eli Harri-Pekka Kaukonen ja 5 Reijo Penttilä, joka muutamaan kertaan heittopelissään epäonnistui. Meni pois, ottaa levypallon, sitten Sarkalahti. Ei onnistu hänenkään heittonsa, Zitting saa levypallon ja Pantterit tulee. Siinä saa Antti Zitting 4. virheensä ja tuo oli mielestäni kyllä aivan oikea tuomio. Zitting selvästi käytti lonkkaansa takana olevaan Sarkalahteen, joka häntä puolusti. Tuomarit olivat tarkkoina ja niin siinä vihellettiin. Sirola. Niin, Antti Zittingin vikana on usein ollut se, että hän ottaa liian herkästi hyökkäyspäässä virheitä, turhia virheitä, jotka voitaisiin välttää. Nyt hän on ajautunut tilanteeseen, jossa hänellä on 4 virhettä ja otteluaika ensimmäistä jaksosta on jäljellä 4 minuuttia.
Siinä Klingalla askeleita ja näin sitten jälleen aikalisä, Torpan aikalisä 30-40 johdossa. Näin on, katsotaan sinne sisään. Taivo levitetään. Leksala. Loppujen lopuksi tässä ottelussa on pitkälti kysymys siitä, kumpi joukkue pystyy toteuttamaan omaa taktiikkaansa paremmin. Torppa lyhyempänä ja nopeampana haluaa tietysti peliin vauhtia. Se käyttää jopa niin sanottuja hasardinopeita hyökkäyksiä, päättäen hyökkäykset välittömästi tai 5 sekunnin kuluttua. Panterit hitaampana ja pitempänä joukkueena haluaisi luonnollisesti kontrolloida peliä, pelata sitä korien alle ja nostaa pallo koriin läheltä koria niin sanotulta prosenttipaikoilta. Nyt Antti Zittingin 4 virhettä on musertamassa Pantereiden taktiikkaa ja näyttää siltä, että Seppo Sonkeri on ottanut hänet aikalisällä pois kentältä ja tilalle on tullut Petri Linnunlahti. Torpan kannalta tilanne on melkoisen lohdullinen juuri tällä hetkellä. Sarkalahti, joka jo muutaman minuutin tuolla kentällä piti Antti Zittingiä, selviytyi tuosta urakastaan ilman virheitä. Nyt hän pitää Linnolahtea. Haffillakaan ei ole rasitteenaan kuin 2 virhettä ja Pantereiden heittopeli ontuu edelleen. 3-2 vastaan hyökkäys. Klinga ei saa palloa sisään. Linnulahti ottaa levyrin ja niin jälleen Andre MacArthur Panterit. Hyökkäys oli tyypillinen Torpan poikien hyökkäys. Heitto joko menee korin ja jos se ei mene, Panterit saa pallon. Mainiosti MacArthur harhauttaa ja sitten tuolta 3 sekunnin alueen sisältä pallo koriin, eroa 8 pistettä. Topo ja nimenomaan Veli-Pekka Sirola on onnistunut hyvin pysäyttämään MacArthurin ja mies on ollut aika näkymättömissä tässä ottelussa. Saa nähdä, mihin hän pystyy toisella jaksolla. Ja siinä sattui vanhalle ketulle Kalevi Sarkalahdelle kömmähdys. Pallon kanssa ei pitäisi nousta ilmaan, ellei tiedä mitä sille tekee. Jälleen kerran oltiin tuossa tyypillisessä tilanteessa, jossa noustaan ylös ja siinä vaiheessa ruvetaan miettimään, syötetäänkö vaiko heitetään. Näin siinä käy, kuten äsken kävi. Pallo menee vastustajalle, Panterit. Risto Linnell. Penttilä, joka tuli jälleen kentälle, sitten MacArthur, Linnell, mutta Haff pitää hänet hyvin. Uutena miehenä kentälle tullut Kaukonen jättää MacArthurille. 7 sekuntia aikaa vielä ja MacArthur tekee ratkaisun tuolta 7 metristä, ero 6 pisteessä. Tämä kori oli kullanarvoinen Pantereille, sillä nyt pelataan siitä erosta, mikä Pantereilla on, kun puoliajalle lähdetään. Minuutti 30 sekuntia juuri. Nyt on ensimmäistä pelijaksoa jäljellä. Ero 6 pisteessä. MacArthur tuota koria ei hyväksytä. Sirola saa virheen työntämisestä. Se on hänen toinen virheensä. Ei vaan joukkueen virhetili on täynnä ja näin MacArthur saa 2 vapaa heittoa. Koripalloilussa, kun lähdetään pelaamaan toista jaksoa, on aivan eri asia, onko joukkue häviöllä puoliajalla 10 pistettä vai 4 pistettä, koska se vaikuttaa latautumiseen ja toisen puoliajan taktiikkaan hyvin pitkälle. Nyt Panterit on pystynyt kaventamaan eron jo 4 pisteeseen. Minuutti 15 sekuntia. Nyt otteluaikaa tätä ensimmäistä pelijaksoa jäljellä. Torpalla sisään heitto. Haff löytyy ja nyt Haff pyrkii nopeaan ratkaisuun ja onnistuu. 6 pistettä on jälleen eroa. Haff tuossa hetken oli tavallaan kuin pimennossa. Edellinen heittoyritystään ei onnistunut, mutta nyt hän sen paikkasi. 6 pistettä jälleen ero.
Kaukonen rakentelee rauhassa, Linnolahti etsii Penttilää. Ja siinä aika merkillinen tilanne. Penttilä oli sitä mieltä, että pallo meni hänestä ulos. Hän lähti jo pois ja Uhtomäki joutui varmistamaan tilanteen toiselta tuomarilta. Hän oli tuolla pelaajien takana ja kuvitteli, että syöttö katkosta pallo olisi mennyt ulos. Erittäin ratkaiseva pallo ottelun kannalta. Ja siinä Panttereiden takamies Kaukonen sai ensimmäisen virheensä, ja koska myös Panttereiden joukkuevirheet on täynnä, saa Osmo Rekonen 2 vapaaheittoa. Sekuntia jäljellä ensimmäistä pelijaksoa ja ero jälleen 8 pisteessä. Pantterithan pääsi tuossa jo 4 pisteeseen. Nyt ilmeisestikin pyritään kohtuullisen pitkään hyökkäykseen ja 6 pisteen ero McCarton. Ja siellä on Risto Lignell mukavasti korin alla, mutta Rekonen rikkoo häntä. Rekoselle virhe ja Ripalle 2 vapaa heittoa. Risto on tehnyt tässä ottelussa toistaiseksi 4 pistettä. Hän pelaa vasen jalka vahvasti teipattuna. Hänellä on sekä polvivamma että reisivamma, mutta lääketiede tekee nykyään ihmeitä. Molemmat vapaaheitot puhtaasti sisään, eroon 6 pisteessä ja Torpalla 20 sekuntia nyt aikaa hyökkäykseen. Ja kuvaruudun oikeassa yläreunassa kello näyttää peliajan kulumisen. Sangen helposti siinä Timo Haukilahti antoi virheen Risto Lignellille. Ja se on Ristolle jo 3. virhe. Näin Sarkalahti vapaaheittoviivalle. Ensimmäistä kertaa näissä finaaliottelussa ollaan ajautumassa siihen tilanteeseen, kun puoli aika johdossa onkin Torpan pojat. 7 sekuntia aikaa hyökkäyksen päättämiseen. Penttilä tekee aika itsekkään ratkaisun. Jani Kling ottaa sitten levypallon. Ensimmäinen pelijakso päättyy. Se päättyy Torpan poikien johtonumeroihin 46-38. Torpan paras pistemies ensimmäisellä jaksolla oli Leon Huff, 16 pistettä, Veli-Pekka Sirola teki 14, Klinga 6, 4 yltivät Anssi Rauramo ja Osmo Rekonen ja 2 pistettä sitten Kalevi Sarkalahti. Panttereiden osalta paras pistemies oli Andre McCarter 14, Reijo Penttilä 10, Risto Lignell 6, Antti Zitting 4. Ja 2 pistettä tekivät sitten Matti Saraheimo ja Petri Linnolahti, mutta ennen toisen pelijakson alkua katsotaanpa vielä tuota ensimmäistä jaksoa tilastojen valossa. Topon taukojohdon 46-38 selittävät ottelusta pidetyt heitto- ja levypallotilastot. Kumpikin joukkue heitti pelitilanteesta 39 kertaa. Pantterit sai heitoista sisään 17, mutta Topo peräti 20 kertaa. Levypalloja Pantterit otti ensimmäisellä jaksolla 19, mutta Topo 21, mitä on pidettävä yllätyksellisenä. Panttereiden viisikko keskimäärin on kentällä ollut 10 senttiä Topoa pitempi.
Pituus ei kaikkia sentään ratkaise. Nopeus on tässä ottelussa ollut toistaiseksi valttia. 20 tehokasta peliminuuttia on jäljellä. Joukkueet astuvat peliareenalle. Pystyykö Panterit kuromaan kiinni Torpan 8 pisteen johdon vai käykö niin, että vierasvoittojen sarja näissä loppuotteluissa kestää loppuun saakka? 4 ensimmäisessä ottelussahan vierasjoukkue on aina voittanut. Panterit on tähän asti ollut aina taukojohdossa. Nyt tilanne on joka suhteessa arvoituksellinen, mutta Suomen mestaruuskamppailussa näin pitää ollakin. Parituhantinen yleisö täällä Töölön kisahallissa nauttii tästä koripallotapahtumasta täysin siemauksin. Torpan pojat lähti ottelun ilman kapteeniansa Anssi Rauramoa, joka ensimmäisellä jaksolla teki vain 4 pistettä. Tällä toisella pelijaksolla Panterit hyökkää kuvaruudussa vasemmalta oikealle, eli juuri tällä hetkellä Penttilä etsii siellä Linnolahden mainiosti. Ja niin ero on jälleen tuossa ensimmäisen jakson 8 pisteessä. Sarkalahti, jonka syötön Linnolahti työntää yli sivurajan. Torpan sisäänheitto, Haff heittämässä sitä, löytää Klingan. Klinga ajautuu sitten tuolle vasemmalle. Tietenkin oikealle Haff, Sirola. Kaukaa ratkaisuyritys ja Penttilä ottaa levypallon. MacArthur. Kumpikin joukkue on lähtenyt miesvartioinnilla liikkeelle. Siinä Lingeliltä loistava syöttö Linnonlahdelle, jolla on helppo työ nostaa pallo koriin. Tuossa tilanteessa Torpan Haff pelasi vielä melkoisen varman päälle. Hänellähän on 2 virhettä rasitteenaan, eikä ottanut tuossa 3. Haff toisessa päässä ratkaisun tekijänä, kaukoheitto uppoaa ja niin ero jälleen 8 pistettä. Virhetili on Pantereille tällä hetkellä huolestuttavampi kuin mitä on Topolle, mutta otteluaikaa 18 minuuttia jäljellä. Mainiosti löytyy sieltä Lignell ja hän ei erehdy, ero 6 pisteessä, kun toista pelijaksoa on käyty juuri nyt 2 minuuttia. Niin, Panterit on jättänyt vaihtopenkille pitkän torninsa Antti Chittingin, joka hankki ensimmäisellä jaksolla jo 4 pistettä, mutta silti näyttää Panterit saavan nyt juonesta kiinni. Harri-Pekka Kaukonen numero 11 on nyt tällä hetkellä kentällä, kuten oli tuossa ensimmäisen jakson lopullakin. MacArthur erehtyy siinä kaukoheitossaan, hapottaa levypallon, mutta voi Sirola hukkaa sitten syötön suoraan MacArthurin käsiin, joka ajaa ja sieltä tulee Haffille 3. virhe. Kyllä siinä MacArthur ajoi aika väen väkisin Haffin päälle. Oli makuasia, kumman virhe tämä tilanne oli. Timo Haukilahti oli vieressä ja hän tuomitsi näin. MacArthur on vapaaheittoviivalla. 3 vapaaheittoa. Rike tapahtui heittotilanteessa ja tuo 3. käytetään vain siinä tapauksessa, ettei toinen mene sisään, kuten nyt tapahtui. Näyttää siltä, että Torpan pojat on hakemassa vaihtoa. Panterit on saanut pelistä nyt otteen. Ero 5 pistettä Torpan Haff vauhdissa ja hän pyrkii ratkaisuun heti, mutta ei onnistu, mutta MacArthur Panterit sitten koheltaa pallon ulos. Siinä pallo oli jo Pantereiden hallussa, mutta sitten se pääsi MacArthurilta lipsahtamaan ja niin Torppa vaihtaa Klinga pois ja Rauramo sisään. Sarkalahti, mutta ei kulje hänenkään heittonsa. Linnolahti ottaa levypallon ja Kaukosen kautta käynnistetään nopeaa
Ja Kaukonen pussittaa, ero 3 pisteessä. Torpan epävarmuutta kuvasta edellinen tilanne. Sarkalahti pääsi heittämään aivan omalta paikaltaan vapaasti ja silti ohitse. Nyt siinä sitten Haffin taitoa ja Rauramon röyhkeyttä. Anssi ajoi tuonne 3 sekunnin alueen sisään. Haff syötti hänelle eroon 5 pisteessä, mutta vain hetken. Penttilä pussittaa tuosta vapaa-heittoviivalta. Ja niin numerot taululla 49-52, kun 3,5 minuuttia on toista pelijaksoa käyty. Ja Torpan pojat Jukka Suhonen ottaa tässä tilanteessa aikalisän. 8 pisteen taukojohto on jo 5 pisteellä huvennut. Tarkempi puolustus, nyt täytyy auttaa paremmin. Sitten kun autetaan, täytyy palata omaan jätkään nopeammin. Auttaminen, paluu omaan jätkään, se puuttuu aika paljon. Liikaa auttaa, että se palaa omaan jätkään. Ja kova blocking out, niin täytyy näitä olla. Ne rinni niin levyreihin, meidän täytyy todella pokata lujaa olla. Nyt voidaan tulla nopeasti ylös. Nopeasti ylös. Nyt meillä on mies vartiointi. Vauhti vaan voidaan palloa. Toivottavasti teille sinne kotikatsomoihin saatiin nuo valmentajan ohjeet kunnollisesti meille tänne selostamoon. Kiitos melkoisen metelin. Sanoista ei pystynyt mitään selvää saamaan, mutta hetken kuluttuahan näemme sitten, mitkä Jukka Suhosen ohjeet joukkueelleen ovat. Käsitykseni mukaan nimenomaan rauhallisuutta tuohon Torpan peliin on saatava. Haff Nyt kentällä olevat yhdistelmät ovat sikäli erikoisesti, ne ovat suurin piirtein tasamittaiset. Tähän mennessä Panttereiden keskipituus on ollut huomattavasti suurempi kuin Torpan poikien. Siinä muuten käsittämätön Panttereiden möhläys. Hetki sitten MacArthur veti syötön vasempaan laitaan. Kukaan ei katsonut, tuleeko pallo vai ei, ja niin se meni Torpan sisään heitoksi Sirola, ja hyvin löytyy Haff tuolta 3 sekunnin alta. Näin sitä pitää hyökkäys päättää. Eroa jälleen 5 pistettä. Penttilä tekee toisessa päässä täsmälleen samoin yhtä hienosti ja ero jälleen 3 pistettä. Torpan poikien murheena tällä kaudella on ollut se, että heillä ei varsinaista sentteriä löydy joukkueesta. Leon Haff pyrkii pelaamaan aika kaukana korista, mutta äsken hän sai syötön korin alle ja hyvällä ponnistusvoimallaan pystyy nostamaan pallon koriin. Panttereitten 11, eli Kaukonen sai siinä virheen. Sirola torppa ratkaisu tuolta 7 metristä ja sinne menee. 51-56 numerot taululla, eli ero 5 pistettä, kun toista pelijaksoa on jäljellä vielä runsaat 15 minuuttia. Kaukonen, Rauramo siinä estelee, mutta Kaukonen upottaa. Kyllä Harri-Pekka Kaukonen on pelannut todella hyvin siitä asti, kun hän kentälle tuli. Ja on ollut ratkaiseva lenkki siinä, että Panterit on johtonsa säilyttänyt. Sarkalahti lähes omalla paikallaan tuolla oikeassa reunassa. Ja jälleen 5 pistettä eroa. 53-58. Kova taistelu Suomen mestaruudesta on kiristymässä viimeiselle 10 minuutilleen. Tällä hetkellä mestaruuden suhteen kaikki on vielä mahdollista. Rekonen ottaa siinä selvän kampituksen Penttilästä ja saa näin virheen. Samalla Pantterit vaihtaa. Kaukonen, hyvin kentällä esiintynyt Nuorukainen, tulee pois. Saraheimo sisään. Saraheimo, jolla siinä juuri pallo, joka jättää sen MacArthurille. Penttilä, joka nyt toisella jaksolla on mielestäni esiintynyt huomattavasti rauhallisemmin kuin mitä teki ensimmäisellä jaksolla. Nappaa levypallon, pyrkii heti perään ratkaisuun, ei onnistu. Linnolahti ottaa levyrin ja siellä sitten 3. kerta toden sanoo, ero 3 pistettä. Ja voi, siinä päästettiin kyllä sitten Veli-Pekka Sirola helposti läpi.
Hän ajaa keskeltä eikä erehdy. 14 minuuttia otteluaikaa jäljellä, 5 pistettä, Torpan johto. Se oli Sirolalta loistava suoritus. Linnolahti ei uskalla vielä heittää. Saraheimo Risto Lingelille tuolle 3 sekunnin alueen sisään, mutta eipä onnistunut. Ripa nyt haapottaa levypallon ja niin tulee Sirola jälleen. Reekoselle tuonne korinalle ja jälleen. Nyt pyörii Torpan poikien ruletti parhaimmillaan. Juuri tällaisessa pelissä he ovat omimmillaan. Välittömästi ohi heitosta he avaavat nopean ja iskevät sen toiseen päähän. Siinä ei Panttereiden puolustukselle anneta hetkenkään rauhaa. Saraheimo sitten pitää Panttereiden mieltä, kannattajien intoa yllä. Ero jälleen 5 pisteessä, 57-62, ja kukapa tuon tekikään, kukapa muu kuin Monni. Ja näin Pantterit ottaa aika lisää. Nyt Panttereilta näyttää vihdoinkin tulevan kentälle sentteri Antti Chitting. Ensimmäiset minuutit ovat hänelle todella vaikeita, sillä kylmänä kuumaan pelin tullessa on virheen riski aina suuri. Kun hän pääsee pelin sisään, niitä on sitten helpompi välttää. Antillahan on 4 virhettä rasitteenaan ensimmäiseltä jaksolta. Nyt tehokasta peliaikaa toista jaksoa on käyty 7 minuuttia, jotka Chitting on viettänyt tuolla penkillä. 7 pistettä Torpan johtotasan, 13 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Panttereitten pyörittäessä Haff onnistuu kuin onnistuukin, ja niin on Sirola, Rauramo ja 2 pistettä. Jaa, 9 pistettä on jo Torpan johto. Kyllä Torppa on Panttereitten pyristellyt ensimmäisellä jaksolla. 10 pisteen johdostahan Pantterit nousi 4 pisteen tuntumaan. Jälleen pahimmillaan ero oli 12 pistettä. Sieltäkin Pantterit nousi 4 pisteen tuntumaan viimeisen 1,5 minuutin alkaessa. Mutta Torppa on yllättävän vahvasti pystynyt pitämään Panttereitten yritykset tasatilanteeseenkaan. Pantterit ei ole kertaakaan yltänyt. Pystyykö Pantterit vielä nousemaan 9 pisteen johtoasemasta? Aikaa on vaikka kuinka, mutta riittääkö henkinen kantti? Niin, veli-Pekka Sirola on onnistunut erinomaisesti pitämään Andre McCarterin, joka on ollut sangen näkymättömissä tässä ottelussa. Samoin Anssi Rauramo on vartioinut Pantterin toista heittäjää, Reijo Penttilää, hyvin. Ja Sarkalahti on kyllä pitänyt Antti Chittingin kurissa. Siinäkin Sarkalahti sulki Chittingin pois levypallosta, ja näin oma mies pääsi korjaamaan pallon. Siinä ei Antin pudotuspalloon riittänyt. Rauramo otti levypallon ja Torppa hieman rauhoittaa tilannetta. Onnistunut hyökkäys antaisi nyt jo 11 pisteen johdon. Torpan pojilla on nyt kentällä viisikko, jonka keski-ikä on 30 vuotta. Pitäisi kokemusta löytyä. Siellä on todella kokemusta. Siellä on kokemusta myös maaottelumäärien merkeissä. Onhan Klingalla 24 A-poikien maaottelua. Siellä on sitten Rauramolla 128 miesten maaottelua. Ja Sarkalahdella tietenkin tuo huima määrä 143 maaottelua. Rauramo on 30-vuotias, Sarkalahti 32-vuotias, kuten myös Leon Haff, ja Sirolallakin on ikää 29 vuotta ja maaotteluja takanaan 71. Kyllä Torpalla on todella kokemusta tällä hetkellä. Sirola tällä hetkellä tuolla kentällä, sitten Rekonen, Haff
Ja Panterit on siirtynyt paikkapuolustukseen. Happ tuolla korin alla ja näin on ero jälleen 11 pisteessä eli 59-70 kun 10,5 minuuttia toista jaksoa on käymättä. Siinä 4 virheen rasittamat Sitting ei pystynyt pitämään eikä uskaltanut pitää Happia selän takana, joten tämä pääsi levyriin. Panterit vaihtaa, Kaukonen tulee jälleen sisään, Saraheimo pois. Sirola sai hetki sitten kolmannen virheensä, Penttilä tuolta kaukaa, sanoisinko omalta paikaltaan laidasta, pussittaa ja 9 pistettä on ero, 61-70, kun hetken kuluttua toinen pelijakso on puolivälissään. Kaukaa Sirola tekee rohkean ratkaisun, se onnistuu ja nuo kyllä rassaavat tuollaiset suoritukset Panteris-pelaajien mieliä, mutta Risto Lignell, kokenut pelaaja hänkin, ei anna Moisen häiritä mielenrauhaansa. Kylmän rauhallisesti pallo koriin ja jälleen ollaan 9 pisteen erossa. Pantereiden paikka ei liiku tarpeeksi. Nytkin siellä Rauramo on aivan vapaana. Siinä Sitting pääsi häiritsemään Sarkalainen heittoa ja mikä meni ohitse. Torpan poikien puolustus sitä vastaan on aggressiivisempi. Panterit joutuvat aika pahoihin heikkopaikkoihin. Siinä tuomari Huhtamäki katsoi, että pallo osui matkalla Torpan poikien pelaajaan ja Pantereiden sivuraja. Pantereiden jalkavaivainen Risto Lignell. 169 maaottelua muuten ja kaikkien aikojen pistetilastomme kärkimies koripallon runkosarjassa yhdessä Mikko Koskisen kanssa on nyt nousemassa Pantereiden osalta tämän ottelun hahmoksi. Tiukassa tilanteessa hän on kossittanut Pantereille pari kertaa tärkeitä pisteitä, sitten Penttilä saa virheen ja se on Penttilälle jo 4. virhe, Torpan sisään heitto. Torpan, joka samalla vaihtaa, Rekonen tulee pois ja Klinga sisään. Pantereiden valmentaja Seppo Sonkeri saa nyt hieroa älynystyröitään viimeisen 8 minuutin aikana, kuinka saada joukkue puolustamaan tehokkaammin. Kaukonen, joka mielestäni Pantereista on aika mukavasti pyörittänyt peliä. Sitting, Penttilä, jota Happ pitää, Penttilä ajaa väkisin, ei onnistu. MacArthur tulee mainiosti, levypallon ei onnistu hänkään ja niin tulee Torpan nopea 2-1 vastaan. Klinga ajaa yksin ja onnistuu. Kyllä Pantereiden rahkeet eivät kestä tällaisia ohiheittoja, kuten Carter äsken teki. Veli-Pekka Sirola, Torppa saa nyt 4. virheensä Pantereiden sisäänheittoa ja toista jaksoa. Ratkaisevaa jaksoa Suomen mestaruutta ajatellen on jäljellä 7 minuuttia 55 sekuntia. Pantereiden heitto ei kulje ennen kuin pallo saadaan Risto Lignellille, joka tekee 3. kerran peräkkäin korin. 67-74 numerot taululla, eli eroa 7 pistettä, kun Sarkalahti yrittää ratkaisua, ei onnistu. Lignell ottaa ja on tehokkana toisessakin päässä kenttää ottamalla levypallon MacArthur. Näin saatiin Penttilälle aika vapaa heittopaikka, eikä hän erehdy. 5 pistettä on ero ja 7,5 minuuttia melkein otteluaikaa jäljellä. Kaikki on vielä mahdollista. Hieno kamppailu tämän kauden Suomen mestaruudesta meneillään. Tässä tilanteessa paljastui Pantereiden puolustuksen löysyys. Kyllä Topolta löytyy tarkkoja kaukoheittäjiä, heidät on otettava kiinni. Engel tuolla 3 sekunnin alueen sisällä ja siellä
3 sekunnin virhe Panttereille. Voi, se oli kyllä harmittava juttu Panttereiden kannalta. 7 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja siinä Torppa sai ilmaisin pallon itselleen. Sirola rakentelee sitten rauhassa, eroa 7 pistettä siis tällä hetkellä. Klinga, Sirola, nyt Torppa ei pidä kiirettä. Klinga, Huff. Ratkaisuyritys ei onnistu, niin tulee MacArthur ja Pantterit. Sitting tuolla keskellä, mutta hieman hätäilee tuossa suorituksessaan Klinga. Sirola ja välitön ratkaisuyritys, joka onnistuu ja alkaako olla ratkaisun makua jo nyt? Tuskinpa sentään vielä vai mitä? Niin. Panttereiden kannalta huolestuttavaa on se, että Topo on saanut määrätä kaiken aikaa pelin vauhdin. Jos Torppa nyt haluaa pistää pelin jäihin, se kyllä sen tekee. Ja ehkäpä tämä ero jo riittää tässä vaiheessa. Panttereiden heittopeli on kyllä ollut viimeiset 4-5 minuuttia todella onnetonta. Tuolla heittopelillä, ellei se aivan ratkaisevasti parane, ei kyllä ole asiaa Suomen mestaruuteen tässä kamppailussa. Kyllä Torppa osaa rauhoittaa pelin. Siinä saatiin Klingalle hyvin heittopaikka ja sitten Panttereiden nopea puree. 7 pistettä eroa, 5,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä, kuten kuvaruudun oikea yläkulma teille kertoo. Ja nyt Torppa sitten rauhoittaa jälleen. Rauramo, Sirola pyöritetään tuolla oikeassa laidassa. Sitten laidanvaihto Sarkalahdelle, Klinga, Sirola, joka MacArthurin estelyistä huolimatta nousee heittoon, mutta Antti Zitting on raju ja ottaa levypallon. 5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja Penttilä onnistuu toisessa päässä kenttää. Pantterit nousee jälleen. Joukkue on koko ottelun ollut altavastaajan asemassa. On monesti noussut hienosti lähituntumaan 4-5 pisteen päähän, 5 pisteen päähän, missä on juuri tällä hetkellä. Riittävätkö voimat rutistukseen vielä lähemmäksi? Huff taiteilee tuolla toisessa päässä kenttää ja pallo menee kutkuttavan pomppimisen jälkeen. Pallo menee kuin meneekin koriin. 4 minuuttia 25 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Torpalla 7 pisteen johto. Kyllä Panttereilla on edelleen vaikeuksia löytää kunnon heittopaikkoja. Penttilä kaukaa ja Rauramo ottaa levypallon. Siinä ei ollut Risto Lingnellillä jalkavaivaisina mahdollisuuksia. Levypallo on Sirola ja alle, mutta punnertaa ohi. Torpan poikien vartiointipeli on kyllä tehokasta. He eivät päästä selän taakse Panttereita. MacArthur seurasi siinä mainiosti omaa heittoaan. Kalevi Sarkalahti joutui siinä rikkomaan. Tuo rike oli Sarkalahdelle kuitenkin vasta ensimmäinen, joten Sarkalahdella ei tässä ottelussa ole hädän päivää tuon virhettilin karttumisen suhteen. Erittäin aggressiivisesti ottaa Torpan pojat tuon vasemman laidan Panttereilta. Sitten Penttilä. Kaukonen upottaa sitten tuosta vapaaheittoviivalta eron 5 pisteeksi. Ja Torpan pojat, Jukka Suhonen ottaa nyt aikalisän. 3 minuuttia 38 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Torpan johto 5 pistettä 80-75. Torpan poikien valmentaja Jukka Suhonen tajusi tilanteen mielestäni täysin oikein. Juuri tässä vaiheessa hän otti aikalisän, jolloinka viimeiset taktiset suunnitelmat loppupelin varalta tehdään. Topo on hallinnut koko ottelua alusta saakka ja nyt tietenkin tekevät parhaansa, että he tämän johtonsa säilyttävät. Panttereiden ratkaisuista on kuultanut väkisin yrittämisen maku kaiken aikaa. Myös Panttereilla on nyt etsikko aikansa. Aika on jäljellä vielä
runsaat 3,5 minuuttia. Puolin ja toisin ehkä pari seuraavaa hyökkäystä ovat hyvin ratkaisevat. Mikäli Torppa onnistuu, merkitsee se ilman muuta sitä, että Panttereiden osalta paine kasvaa, tulee ehkä vielä hätäisempiä ratkaisuyrityksiä. Mutta mikäli Torppa ei onnistu ensimmäisessä hyökkäyksessään tämän aikalisän jälkeen, ja jos vastaavasti Pantterit onnistuu, ero supistuu 3 pisteeseen, ja silloin saattaa ottelu vielä saada toisenkinlaisen ilmeen. Voihan käydä niin, että Torppakin hermostuu. Kyllä, kaikki on vielä tässä vaiheessa mahdollista. 3,5 minuuttia, jonka aikana kaikki huipentuu. Ratkaisun avaimet ovat kentällä pelaajien hyppysissä. Leonhard, Torppa epäonnistuu. MacArthur ottaa levypallon ja nyt Panttereiden etsikkoaika. Siinä Happille pelattiin loistavasti hyvä heittopaikka, mutta ilmeisesti miehen kantti ei pitänyt tässä vaiheessa. Siinä Kaukonen ajoi 3 sekunnin alueen sisään, mutta Klinga saa toisen virheensä. Topon kannalta virhetilasto on melkoisen mukava. Risto Lingvall sitten upottaa. Risto on tässä ottelussa noussut mahtavasti jalkavammastaan huolimatta. Hän on pitänyt Panttereita pystyssä toisella jaksolla erittäin hienolla esityksellään. Ero 3 pistettä, otteluaikaa 2 minuuttia 50 sekuntia. Kyllä Risto on parhaimmillaan juuri tällaisessa ottelussa. Hänen kantinsa, jos kenenkään, kyllä pitää. Siinä Sirola mielestäni teki virheen syöttäessään vielä Klingalle päästyään 2 Pantteripelaajan välistä tuonne 3 sekunnin alueen sisään. Se on juuri näitä loppupelin ratkaisuja. Pantterit hyökkää. Sitten Kaukonen, MacArthur, jota Sirola hieman ahdistelee, ja MacArthur jättää mainiosti Antti Zittingille. Ja tuossa tilanteessa Happ saa 4. virheensä. Ja heittotilanteestahan oli Zittingin osalta kysymys, joten Antille tulee 3 vapaaheittoa. Ja jälleen kerran tuo vanha totuus, 2 vain käytetään, mikäli 2 ensimmäistä onnistuu. 2 minuuttia 18 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ero edelleen 3 pistettä. Kyllä Antti Zitting on nyt kovan paikan edessä. Vieläkin 3 pistettä. Ei olisi Antilla varaa heittää tätä heittoa enää ohi. Eikä se menekään. 78-80. Torpalla siis 2 pisteen johto, 2 minuuttia 10 sekuntia juuri nyt otteluaikaa jäljellä. Ja kysymyksessä siis koripalloilun Suomen mestaruus 83. Rauramo ajaa sisään, mutta ottaa sitten levypallon, siitä tulee kuitenkin kiista. Torpan heittopeli ei kulje nyt aivan viimeisillä hetkillä. Mainiosti siinä Rauramo ajoi Panttereiden laajalle levittäytyneen puolustuksen väliin, mutta ei onnistunut nostamaan palloa korin suhteellisen lähelle. Tämä kiistapallo on hyvin ratkaiseva. Antti Zittingillä on 20 sentin ylivoima ja hän sen myös voittaa. Antti löi pallon suoraan Penttilän hyppysiin. Näin MacArthur Pantterit. Tukala on ollut Panttereiden taival tänään koko ajan altavastaajana. Pystyvätkö he nyt nousemaan tasatilanteeseen? Siinä he eivät ole olleet sen jälkeen, kun ottelu alkoi, mutta siinä Kaukonen syyllistyy mielestäni hieman käsittämättömään hyökkääjän virheeseen, ajaa suoraan päälle ja näin Topo saa pallon, uusi mahdollisuus kasvattaa ero 4 pisteeseen. Nyt on paljon kiinni juuri tästä Torpan poikien hyökkäyksestä. Mikäli he onnistuvat korin tekemään, saattaa aika loppua Panttereilta kesken. Sarkalahti nousee ratkaisijan osaan Torpan osalta ja hän ei erehdy omalta paikaltaan. Minuutti otteluaikaa jäljellä juuri nyt ja Torpalla 4 pisteen johto.
levypallo jää Klingan hyppysiin ja sitten Torppa selvästi rauhoittaa. Pallo tuodaan hyökkäysalueelle. 50 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Rauramo vain pitelee palloa ja nyt pitkä 30 sekunnin hyökkäys. Mikäli se Torpalta onnistuu, peli alkaa olla selvä. Kyllä. Edellisessä tilanteessa McCarterilta loppui kantti kesken hyökkäyksen yllättävästi. Siinä Pantereitten McCarter sai kolmannen virheensä. Ja tässä tilanteessa aikalisä 37 sekuntia otteluaikaa jäljellä. McCarter ja Huhtamäki siinä hieman keskustelivat tuosta tuomiosta. Kyllä virhe oli aivan selvä. Carter tilanteessa rikkoi. Yllättävästi juuri McCarterilta on kantti loppunut ottelun ratkaisevilla hetkillä. Edellisessä hyökkäyksessä hän aivan turhaan ajautui keskelle Torpan puolusta ja joutui heittämään väkisin. Hänellä on tilillään vain 2 virhettä. Hän teki ensimmäisellä jaksolla 14 pistettä, mutta tällä toisella vain 1 pistettä. Ottelu jatkuu Torpan sivurajaheitolla. 37 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja mikäli Torppa nyt pitää 30 sekuntia palloa, sillä on mahdollisuus suoraan mestaruuteen. Panterit otti koko kentän miesvartioinnin. Tämä on viimeinen keino pelastaa tilanne. Taitavasti Torpan pojat pitävät palloa hallussaan. Sirola kuljettaa. Ja kohta käy niin, että Sarkalat ja toinen leikkaa korille. Rauramo etsii Klingaa ja sinne Sarkalahdelle pallo. Sitting rikkoo ja se on Antille 5. virhe. Vain 9 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Käytännössä Torpan pojat on tällä hetkellä Suomen mestari. Enpä jaksa uskoa mihinkään muuhun ratkaisuun. Kyllä, näin on. Torpan pojat on voittanut ottelun sillä, että he ovat tinkimättömämmin pitäneet omasta pelitaktiikastaan kiinni. He ovat määränneet ottelun tahdin alusta lähtien ja taululla on tulos tällä hetkellä 5 pisteen johto. Ja toinenkin menee Sarkalahdelta sisään. 6 pistettä on Torpan johto ja sitten peli poikki yleisön rynnättyä kentälle. Martti Hyhtämäki, kansainvälinen tuomarimme, on erittäin asiallinen ja tarkka tuossa tilanteessa. Ottelu ei jatku ennen kuin yleisö on poissa pelialueelta. 6 sekuntia Penttilä vauhdissa. Saraheimo tietenkin heittää ja sitten Penttilästä pallo ulos. Näin täyttyy toinen pelijakso ja Torpan pojat on hallinnut tätä 5. viimeistä ratkaisevaa kamppailua alusta loppuun ja vie Suomen mestaruuden otteluvoitoin 3-2 oltuaan tässä viimeisessä 5. ottelussa parempi 84-78. Torpan kannalta paras pistemies tässä ottelussa oli Leon Huff 26. Veli-Pekka Sirola heitti hienosti hänkin 24 pistettä.